Hyvää pääsiäistä vaan kaikille. Sitten on vuorossa pääsiäistestit. Elikkä tämmönen NHL pääsiäismuna ja sitten tämmönen rähinämuna. Elikkä nää maksaa 3 euroa molemmat suunnilleen. Tai tää maksaa 3,50 taisi olla. Ja tää rähinämuna maksaa 3 euroa. Joo, eli tämmöset tulee ostettua nyt pääsiäisen kunniaksi testiin. Avataan sitten ekana tää NHL-muna. Kyllä tää ihan hyvin onnistuu yhdellä kädellä. Saanko tämän sitten rikottua ton suklaan silleen auki, että saa sitten sen sisältä sen jonkun lelun, mitä siellä nyt onkaan. Niin, nyt saatiin tää rittää suklaa tässä, niin maistetaan sitten tätä suklaata. Joo. Hyvää suklaata on. Sitten katsotaan, mikä juttu täällä munan sisällä on. Sitten avataan se. Noin saatiin se avattua ja täältähän löytyi tämmönen. Elikkä jääkiekkomailla ja kiekko. Joo, tämmönen juttu. Ei mikään kumman tosissaan, mutta ihan jees. Ja hyvää suklaata. Sanotaan nyt, että ihan 3/5. Tietysti vähän kallisinta ehkä. Mutta on nää nyt isompia munia ainakin kuin jotkut Kindermunat. Ja semmoset pienemmät. Sitten avataan tää rähinämuna. Saatiin sen nyt rikottua. Noin. Sitten otetaan testiin tätä suklaata. Aika samanmakuista tää varmaan kuin toi. Joo, ihan näissä on mitään suuria eroja on. Mut katsotaan, jos tosta löytyy parempi yllätys kuin tästä NHL-munasta, en tiedä. En tiedä kyllä. Sitten avataan. Ja katsotaan, mitäs tän sisällä sitten on. Jaa. Tämmönen. Tää on tämmönen joku rähinä. Tämmönen rähinäkoru. Rähinän logo siinä. Joo. No sanotaan 3,5/5. Rähinämunalle. Että ihan molemmat oli kyllä ihan hyviä.
Eikä siinä sitten sen enempää, että tuli tässä pääsiäisen aikana tehtyä vähän enemmän noita testejä. Tuli se Benfordsin juoma testattua ja sitten toi batteri, no calories juoma ja sitten nämä pääsiäistestit tässä vielä. Tuli tehtyä, että hyvää toista pääsiäispäivää vaan kaikille ja tässähän tää pääsiäinen alkaa olla ohitte tässä kohta, mutta tämmöset pääsiäismunatestit. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin.